Morjesta kaikille! Tervetuloa Puruvedelle helteisiin olosuhteisiin Suomen kesään. Lämpö huitelee yli 30 ja alkaa pikkuhiljaa olemaan kesäkalastuksen jatku. kun veden lämpötilat on noussut yli 20 ja alkaa ahvenkin liikkuun kohti matalaa. Ahvenen jigaus on ihan käsittämättömän hieno touhu. Monipuolista, matalassa, syvässä, erilaisissa paikoissa, erilaisilla tekniikoilla. Mutta jigauskaan ei aina toimi. Ja tällä videolla nyt annetaan vähän vinkkejä siihen, että mitä vieheitä kannattaa sitten käyttää, jos se jigit ei toimi. Meillä on neljä erilaista viehemallia nostettu tuohon penkille ja noista me tullaan tänään teille nyt hieman tarinoimaan. Siinä on rapala v eli tuollaista vähän niin kuin modernia bladebaitia räminän kanssa. Ja sitten perinteistä bladebaitia. Jos bladebaitia ei ole tuttu, niin vieheen idea on se, että siinä on vahva painava köli ja sen jälkeen vetopiste tuolla selässä ja se te tekee järkyttävän tärinän siellä veden alla kalastettaessa. Uppoo nopeasti, kestää ihan mielettömästi vauhtia. Eli myös virtavedessä keväisin toutaimen kalastukselle ja kesällä ahvenelle, kun tarvii oikeasti antaa runtua. Toimii myös matalassa, mutta tarvii silloin kelausnopeutta. Sitten siinä on komokun spinni, eli tämmöistä hyvin modernia vaihtoehtoa lippauistimelle. Eli käytännössä idea vieheessä on se, että siinä on painotettu pää ja hyvin iso lippa perässä. Aivan käsittämätön pörinä tuolla veden alla. Ja pää vie vieheen just niin syvälle, kun sen antaa mennä. Eli pystyy ronkkiin vielä helposti kasin vedestäkin nolla lipoilla. Ja sitten viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, niin yksi ehdottomasti omia suosikkeja, toi Rapalan rippin räppi. Kahdessa eri koossa. 5 senttiä, 6 senttiä. 6 senttiä vähän isommalle ahvenelle, vähän syvempään veteen. Mutta toi vitonen nimenomaan on nyt se viehe, mistä kannattaa vähän pitää meteliäkin. Eli ahvenen pyyntiin niin matalaan kuin syvempään veteen. Eli käytännössä tilanteeseen kuin tilanteeseen tosi toimiva vaihtoehto jigille. Itse tykätään käyttää rippinräppiä, kun ahven tulee matalaan. Esimerkiksi toissapäivänä oltiin heittämässä, oli ihan selkeästi päivän ykkösviehe, kun löydettiin ahventa vähän sellaista harvasta heinästä ja kivikosta. Tarvi hirveästi vauhtia, eli piti kelata tosi lujaa ennen kuin löi, mutta toi pikku rippini oli siinä hyvä. Ja se mikä tuossa rippinrapissa on nimenomaan se etu, että se on nopeasti uppoava viehe sillä päästään nopeasti haluttuun syvyyteen, eli vaikka jotain vitosen, kutosen vettä, heitto, vajotus, kelaus. Ja kohta puhutaan vähän niistä uittotekniikoista, miten noita vieheitä uitetaan. Ja sitten jos puhutaan niistä välineistä, millä tollasia vieheitä voi heittää, niin ihan normaalit jigivehkeet. Mulla on nyt tossa tommonen pikkusen järeempi jigivapa kuhasetti, pystyy heittämään helposti isompaa, vähän painavampaa rippinräppiä, joka painaa jo 14 grammaa. Sitten toi isompaa v joka painaa 14 grammaa yhtä lailla. Ja tota Komokun Spinniä, josta pienempi painaa 10 ja isompi 16. Mut käydään nyt vähän tota tekniikkaa läpi. Jos me lähetään nyt... Meillä on tällä hetkellä 6,2 metriä vettä alla. Tos veneen takana on jonkun verran pienempää ahventa. Isompia tähän ei ole kertynyt, mutta kokeillaan sitä nyt kutitella. Otetaan vaikka nyt ensin toi rippinräppi, joka nyt on niin kuin aivan loistava työkalu tällaiseen hommaan. Siis aivan matalasta, vähän syvempään veteen. Hyvin iso sivuprofiili, mutta ylhäältä päin hyvin pieniä siro. Vetolenkki on tuo selässä, eli kun sitä ruvetaan uittaa, niin liike on aivan kamala. Hirveä räminä, jopa kuuluu tällään alumiiniveneen pohjan läpi, kun tullaan. Ja kyllä se tärinä ja värinä, niin se osuu oikeasti tuonne kalan, kalan ja sielun maisemaa, hienosti. Se mikä Rippinräpissä on sit myös tosi hyvä, niin tää on ihan tajuttomaa hieno heitettävä. Et jos tarvii vastatuuleen heittää tai myötä tuuleen, niin aivan pieni liike. Jos Et halutaan, että ollaan 20-25 metrin heitto, aivan rento, nykäsy, niin toi lentää oikeasti toi viehe kuin luoti. Ja nyt kun se on meillä tuolla vedessä, niin nyt odotellaan muutama sekunti. Se on nopeasti uppoava viehe. Odotellaan, että se painuu tuonne vähän niin kuin väliveden alapuolelle ja sitten ruvetaan tuomaan. Tässä on erilaisia kelaustekniikoita. Se voidaan kelata ihan suoraan, voidaan kelata katkokelauksella, mutta se mistä itse niin kuin tykkään, niin nostaa välillä vavan pystyyn, kelaa löysä pois. Pari pomputusta, taas löysä pois. Sitten voi vajottaa, sitten pari kammen pyöräytystä taas nosto. Eli tälle pystyy tekemään tosi monipuolista liikettä tälle viehelle. Mutta se just, että niin kuin todellakin pompottamalla vaan, mutta pitää se hyvän tuntuman siihen vieheeseen koko ajan. Kuitu siima, jos nostaa vavan pystyyn, niin se ettei jää hirveän paljon löysiä pusseja. Eli todellakin viehe lentää kuin luoti. Erinomainen viehe myös esimerkiksi junioreille. Vaikka siinä on kaksi kolmihaara koukkua, niin se on helppo heitettävä. Sillä onnistuu saamaan semmoisia komeita kaaria. Ja sitten niin kuin voi sanoa junioreille, että ihan tällaista tasasta kelausta. Ei tarvi mitään muuta. Sot välillä pysäyttää jos ollaan syvemmässä vedessä, niin kannattaa ottaa sitä pohjatuntumaa. Vaikka jos ei ole niin kuin tietää, että ei ole hirveästi pohjaa tai paljon kasvustoa, niin ihan niin kuin jikin kanssa odottaa, että se menee pohjaan ja siima löystyy. Ja sitten lähdetään tuomaan uudestaan. Ollaan pohjan tuntumassa, pompotetaan. Mutta sitten kun ollaan matalassa vedessä, niin sitten muutama semmoinen tärkeä huomio, että nopea heitto, ja välittömästi, kun käytännössä viehe osuu veden pintaan, niin ruvetaan kelaamaan. Ei odoteta yhtään. Ei anneta vieheen vajota sinne kivien väliin tai kasvustoon, vaan tuodaan sitä ripparia siinä pinnassa. Nyt ollaan vähän syvemmällä, pompotellaan pikkasen, tuodaan lähemmäksi venettä. Ja sitä pompotustakin, niin tämä sivupuolelle se on vähän vaikeampaa. Tuuli tarttuu helposti siimaan, tulee noita löysiä pusseja. Ylöspäin on helpompi. Pikkasen ylöspäin pysäyttää ja kelaa löysä pois. Taas vajottaa. Pieni nykäsy ylöspäin ja löysä pois. Ja sitten vitosen isoveli toi kutonen niin se uppoo vielä pikkasen nopeammin. Ja sitten siinä on vielä se, että se käytännössä tarjoaa vielä enemmän jytinää tonne, tonne vedenviljalle. Eli semmoista niinku kylkivivaistia. Korkea profiili, kamala kolina. Laitetaan lukkoon, lukko kiinni. Ja tämän vieheen kanssa sit saadaan niitä, niitä todellakin ennätyspitkiä heittoja, jos halutaan meinaa. Tää sitten lentää. Sitten taas odotellaan, että viehe valuu vaikka pohjaan ensimmäisen kerran. Ja sitten lähdetään tuomaan. Pari kolme kammen pyöräytystä, pieni vajotus. Sitten voi tehdä pieniä pompotuksia. Ja sitten kun puhutaan petokaloista, niin ahvenkin on semmoinen, että jos mietitään, että meillä on 6 senttinen rippinräppi ja 15 senttinen ahven se haluaa. Että ahvenen kohdalla tarvii aina vierastaa näitä isoja vieheitä. Pikkuahven iso isoviehe, maistu kyllä, peräkoukkusuussa. Eli nopeasti kerrattuna tekniikat. Suorakelaus, aivan suorakelaus. Välillä monotoninen, välillä katkokelaus, välillä nopeuttaa, hidastaa. Sitten nimenomaan se, että heitto pohjaan, pompotus. Ylös, parikammen pyöräytystä löysä pois, ylös, eli pompottaa tulemaan. Eli tämän vieheen kanssa on vähän semmoinen, että tätä ei oikein voi uittaa väärin. Ja se, että kuitenkin viehe kestää vauhtia, varsinkin kun vedet rupeaa olemaan yli 20 asteisia, niin se kalaki haluaa sitä vauhtia. Eli kannattaa jopa kokeilla sitä, että ihan turpokelaasta, todella lujaa kelausta jonkun kivikon yli, niin siinä vaiheessa se homma voi onnistua. Ja sitten jos ollaan tosi matalassa vedessä, että on niin kuin näkee melkein pintakiviä, niin sitten voi tehdä vielä sen, että sitten kelaa sillä että on vapa pystyssä. Ihan vapapystyssä pystyssä kelailee, antaa tulla vaan, että pääsee tosi matalassa uittaan sen ihan pintakalvossa. No niin, ja otetaan seuraavaksi sitten tämä 13 grammanen Stormin Ultra Blade, eli Blade ja nyt ensimmäisenä porukka näkee jo tuossa selässä, tuossa Bladeissä selkeästi kaksi erilaista reikää. Ja mikä niiden idea on? Käytännössä se muuttaa sen vieheen kulmaa, kun sitä kelataan. Käytännössä tämä reikä, pakottaa sitä vetoa jopa enemmän, tekee siihen jopa hieman enemmän liikettä, vetää sitä niinku pikkasen syvemmälle. Tämä muotokieli on kuitenkin semmoinen, että tuossa näkyy tuollainen selkeä kuppi, joka ohjaa vettä. Mutta mä oon itse tykännyt käyttää näitä pleidejä melkein aina tuosta ihan etummaisesta reijästä. Se on niinku semmoinen, että se ei ota niinku turhaa. Se kelausvastus on aavistuksen verran pienempi. Se tulee selkeästi erilaisessa, vähän erilaisessa kulmassa. Mutta se, että ideahan näissä on se, että karmee säpinee rytinä. Nämä on vähän niin kuin sama juttu kuin tuossa Rippin räpissä omalla tavallaan. Samanlainen vetoniskasta, hirveä pärinä vedessä. Ja näiden pleidien kanssa ihan yhtä lailla. Aivan käsittämättömän kivoja heitettäviä vieheitä. Näitä on moni tuunannut itse näitä vieheitä myös sillä, että on peräkoukku jätetty pois, laitettu jopa lippa tonne peräkoukun tilalle, saatu siihen vielä enemmän höpinää. Mutta nämä on kaksi haarakoukkuilla koukutettu, eli tässä on se hyvä puoli, että jos ajatellaan, kun tämä asettu osuu tuonne pohjaan, niin kun katsoo tuota koukutusta, niin siellä ei ole sitä alaväkästä, joka helposti tarttuu kiinni. Eli tämä ei ole niin hanakka jäämään pohjaan kiinni, mutta sitten taas tämä muotokieli on semmoinen, että jos louhikossa kalastetaan, niin tuo veitsimäinen muoto uppoo hienosti sinne louheen väliin, ja se on sit myötä, sitä myöten selvä sit se vieheet, kun se hyvin kiilautuu. Mutta jos rappi oli hyvä heittää, niin tää lentää vielä paremmin. Tää ei tarvi oikeastaan heittämistä. Vähän näyttää vapaa ja pikkasen suuntaan ja blade lähtee. Ja just se, että tämä kestää todella kovaa vetoa. Eli jos tarvii kovaa kelata, niin just sellaisia pieniä spurttikelauksia. Me ollaan bladeillä saatu jopa kuhaa sillä tavalla, että on valutettu pohjaan. Just pari nopeita taas valutettu pohjaan. Eli käytännössä tää toimii kuin jiki se malli on, mutta ihan yhtä lailla kuin rippindräppiä. Nosto, kelaus. Nosto, kelaus. Ja pohjan ottaa nopeasti. Nosto, kelaus. Tai sitten hitaammin rauhallinen nosto ja rauhallinen vajotus. Nosto, vajotus. Aivan kuin jigia voi suittaa. Ei ole oikeastaan mitään eroa niinku jigikalastukseen siinä mielessä, mutta se, että näilläkin, varsinkin olla pienemmillä koolla, niin pystyy uittaan kohtuun matalassa. Mutta se, että esimerkiksi mietitään, että on ahvenvitaa ja siinä päällä on puoli metriä tilaa uittaa, niin tämä blade tuppaa ole niin kova uppoamaan, että ihan sinne väleihin sitä ei oikein taho saada nätisti kulkemaan. Vaikka toi harakoukku vähän välttelee roskaa, mutta siitä huolimatta, niin ihan matalan viehe blade ei ole. Mutta just niin tällään, kun puhutaan siitä, että jigin korvikkeena, että jos jiki ei toimi, niin ei muuta kuin pleidiä kehiin vaan. Heitto ja sen jälkeen huittoa. Ja niin kuin rippin rapin osalta, baittien osalta, noiden isojen lippojen osalta, niinku toi spinni, niin kuin toi komokuspinni, niin nämä oikein ei ole sellaisia jääkylmän veden vieheitä. Totta kai poikkeus vahvistaa sääntöä, mutta kyllä tämä enemmän niin kuin kesävieheitä on kaikki. Ja erinomaisia nimenomaan välivesikalastusvieheitä. Että jos ajatellaan, että ahven on esimerkiksi ajoahven parvia selkävesillä nähdään. Jos nähdään, että on 15 metriä vettä alla ja parvet on vaikka neljässä viidessä metrissä. Ja pitäisi niin kun pikkukalaa saada jäljittelemään. Niin just Blade on hyvin nopea viehe siihen. Pystyy heittämään nopeita heittoja, kelaamaan nopeasti, ottaa nopeasti ylös uutta heittoa. Että se nopeus on tällä vieheillä myös se etu, koska jos, ei, jos se on vähän vierasta ja pyynti, niin se just nimenomaan siinä vaiheessa, kun se ajoahven parvi liikkuu. Niin yksi tärkeimpiä asioita on se, että se parvi pitäisi saada pysymään sen veneen vieressä niin hyvin paikallaan, ettei se pääse karkuun. Että se pystyy kalastamaan sitä mahdollisimman monta kalaa siitä parvesta samalla kertaa. Ja se on hyvin haastavaa, jos tarvitsisi hitaasti uittaa viehettä, koska sen jälkeen se parvi on tosi nopeasti poissa. Ja sitten kun mietitään näitä moderneja versioita näistä bladebaiteistä ja tämmöistä välivesi syvän vieheistä, niin nyt on jo markkinoilla ollut muutaman vuoden. Se on vähän niin kuin jatkoa legendaarisella rattlerap-rapalalle, -rap joka edelleenkin on muuten hyvä viehe. Mutta sieltä on tullut nyt sitten tämmöinen niin bladebaitin ja tuollaisen räminä vieheen yhdistelmä tälle kaudelle. Eli Rapala v blade jossa on kieltämättä hyvin paljon Bladebait-maisia ominaisuuksia. Litteen selkä ohjaava muoto, kaksi eri vetopistettä niskassa, mutta sitten paksumpi, hyvin tuommoinen niinku kalamallinen kammio kyljissä ja hirveä räminä. Tämä ei ole ihan niin nopea uppo kuin esimerkiksi toi Stormin Ultra mutta pystytään aivan yhtä hyvin kalastamaan syvää ja matalaa vettä. Ja tämä on nyt tuosta takimaista lenkistä kiinnitetty, eli todella kovalla isolla uinnilla. Ja aivan samalla tavalla tässäkin on pari eri vetopistettä, etumainen ja takimainen. Niin itse tykkään tuosta etumaisesta vetopisteestä myös tämän kyseisen vieheen kanssa. Aivan kuten rippin räppi, tai Stormin Ultra Blade, niin tämä lentää tämä Rapala Rattlin v Blade, niin aivan mielipuolisen hienosti. Nämä on todella helppoja vieheitä heittää. Ehkä ei nyt ihan niin pitkä heittoinen kuin mitä on. On toi Stormi tai sitten toi Rippin Rappi, mutta kuitenkin todella helppo heitettävä. Ja nopea uppo. Eli kun halutaan saada viehe uppoamaan, niin annetaan sen vajota ihan rauhassa muutaman sekunnin. Joko halutaan pohjakosketus, jos ei haluta pohjakosketusta, niin sit voi hyödyntää vaikka countdown-tekniikkaa, eli laskee heiton jälkeen, kuinka monta sekuntia kestää vajata pohjaan. Ja sen jälkeen seuraava heito jättää sekunnin parin vajaaksi, niin saadaan tuotua asia pohjan yläpuolella. Ja uittotekniikka on aivan sama. Katkokelaus tai jatkuva kelaus, tai sitten vapaa ylös, vajotus, vapaa ylös, vajotus ja erilaisilla intensiteetillä Nopea rykäisy, pehmeä nosto. Eli ihan laidasta laitetaan tosi monipuolisia vieheitä. Ja sitten nostetaan vielä yksi jikin korvike, eli tuo komokuspinni. Eli käytännössä tämmöinen hyvin moderni lippauisti, jossa on vähän niin kuin painouistin mainen rakenne. Eli keula on painava, yksi kolmihaarakoukku pohjassa. Sen jälkeen on leikari, jossa on uistirengas, Eli leikari on kiinteästi kiinni tuossa niin sanotussa etupainorungossa, joten se lippa pääsee pyöriin tuolla vedessä. Ja vaikka tämä ei väpise, eikä hirveästi värise, niin tuo lippa tekee tähän niin valtavasti liikettä ja välkettä tuolla veden alla. Eli tämä on ihan erinomainen korvike jikille myös. Tai ei korvike, vaan vaihtoehto. Jos me katsotaan nyt tuon lippauistimen uintia, niin tässä vieheessä on nyt se iso ero verrattuna noihin muihin, eli tämä herää todella hitaassa vauhdissa. Noin bladebaitit, rippinräpit, muut vaatii vauhtia, mutta tätä voi tuoda todella hitaasti. Ja sitten käytännössä, jos ajatellaan sitä, että pompotetaan viehettä vaikka, nosta ja pieni pompotus. Viehe lähtee alaspäin, lippa rupeaa pyörimään. Lippa elää koko ajan, tekee viehelle ihan mitä tahansa. Eli hyvin hitaalla kelauksella pystyy tuomaan siten, että lippa elää. Ja nyt kun puhutaan tuommoista viehestä, niin aivan yhtä lailla kuin noin kaikki edelliset, niin aivan mielipuolisen hieno heitettävä. Lentää todella helposti, todella pitkälle. Ja nyt sillä erotuksella vielä muihin, että kun siinä on painotettu pää tuossa vieheessä, niin se uppoo myös hyvin nopeasti. Eli ottaa syvyyden, syvyyden, hyvin, hyvin nopeasti ja sen jälkeen sitä pystyy ruveta tuomaan siellä pohjassa. Tämä on vähän nyt semmoinen viehe, että tällä en sellais, tälle viehelle mä en itse anta sellaisia riuhtovia liikkeitä. Niin kuin se ajatellaan noille, blade baitille, eli tehdään semmonen tosi teräviä, kovia nykäyksiä. Tälle riittää paljon pienempi. Että ajatellaan nyt, että haluaisi pohjatuntuman, nyt lasketaan se tuonne pohjaan. Niin tuodaan ihan pienellä nypäyksillä. vähän kelataan pieniä pomputuksia, ihan pikkusen. Se lippa herää joka kerta sen tuntee hyvin tuossa vapaa-aihiossa, kun kuitu siima, venymätön, niin se lipan pyöriminen aiheuttaa tärinää tuonne vapaa hyviä. Sitä on helppo pompottaa pohjalla. Helppo tuoda se niin kuin hyvä pohjatuntuma säilyttää hyvin pienillä nykäyksillä. Tai sitten ihan yhtä lailla suoraa kelausta vaan. Lippa pyörii, viehet tulee ja vavan kärki väpättää. Ja kestää vauhtia. Voi tuoda tosi lujaa. Ei lähde kääntymään eikä lähde kaatumaan. Mutta jokainen näistä on vähän semmoinen omalla tavallaan siis käsialaviehe. Ja jokainen kalastaja omaa oman käsialan. Niin kannattaa vähän reenata hakee sellaista just sitä omaa juttua näille kyseisille vieheille. Painolippa, bladebaitti, rämisevä bladebaitti. Tai sitten räppi, joka on aivan erinomainen yleisviehe ahvenelle. Miksei myös kuhallekin, mutta ennen kaikkea ahvenelle Suomen kesään. Ja lämpimiin vesi. vesiin. Jigikalastus on upeita hommaa, mutta sekään ei aina toimi. Niin tässä oli nyt neljä vähän erityyppistä vaihtoehtoa jigeille, samanlaisille syvyysalueille, alle 10 metrin veteen, alle 8 metrin veteen ja yhtä lailla myös aivan matalaan, jos joku niin kivikkojikauksen rinnalle haluaa testata muutakin, eli kovavia heitä. Ei muuta kuin menkää nauttimaan vesille Suomen kesästä. Moi!